ristin juurella, suomun pysytellä, terveys virran äärellä, elon lähteellä. Olette kaikki tervetulleita Annankadun seurakunnan Jumalan palvelukseen. Voimme olla siitä varmoja, että Herra on meidän kanssamme täällä tänään, sillä hän on luvannut, että siellä missä 1 tai 2 kokoontuu hänen nimessään, niin hän on siellä. Ja sen verran voin teille kaikille paljastaa, että meitä on tällä hetkellä täällä 3, joten voimme lupautua siihen, että Herra on täällä tänään meidän kanssamme. Luen Raamatun tekstinä 1. Pietarin 3. luku ja jae 8. Olkaa kaikki yksimielisiä, jakakaa toistenne ilot ja surut, rakastakaa toisianne ja olkaa hyväsydämisiä ja nöyriä. Älkää vastako pahalla pahalla, älkää herjauksen herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa. Siihen teidät on kutsuttukin, jotta perisitte siunauksen. Hiljennytään rukoukseen. Meitä rakastava taivaallinen Isämme. Tässä ollaan jo vuoden päivät. Olemme tämän pandemian edessä olleet ihan maailmanlaajuisesti. Ja Herra, varmasti on ympäri maailmaa, ollaan rukoiltu Herra, sinun puolesi ollaan käännytty ja rukoiltu Herra, että sinä Herra tekisit tälle taudille ihmeitä, että se löydettäisiin siihen parannuskeinot. Mutta Herra, samalla me jokainen herättäisi siihen Herra tietoisuuteen, että Herra, tämä elämä on hirveän rajallista ja kaikkia voi tapahtua. Ja Herra, että tämä herättäisi meidät itse kunkin Herra lähestymään Herra sinua ja oppia kuuntelemaan Herra sinun ääntäsi. Herra, anna meille herkkä sydän ja myös niin kuin tuossa meidän Raamatun tekstissäkin tuli Herra ilmi, että me oltaisiin ystävällisimpiä toisiamme kohtaan ja otettaisiin toisiamme enemmän huomioon. Herra, olet täällä meidän kanssamme ja olet tuolla, missä ihmiset tällä hetkellä seuraavatkin tätä Jumalan palvelusta. Herra, on mahtavaa kumminkin tietää, että tässäkin tilanteessa, missä me tällä hetkellä olemme, niin me voimme 100% luottaa, Herra, että sinä olet meidän kanssamme. Ja Herra, sinulla on tähänkin suunnitelma. Ja me tiedämme, Herra, että sinä olet tämän kaiken meidän keskuudessamme, vaikka meillä tällä hetkellä on hätämme. Herra, auta, että se herättäisi meistä jokaista, Herra, olemaan vielä herkellämällä tuulella siitä, että me osattaisiin ottaa lähimmäisemme huomioon. Tällä hetkellä me voimme siitä huolimatta monella tavalla olla yhteydessä, Herra, meidän lähimmäisimpiä, Herra, ja myös voisimme jollakin tavalla, Herra, viedä sinun sanasi vielä paremmin eteenpäin. Johdata meitä ja siunaa meitä, Herra. Kiitoksia siitä, että sinä johdatat tätäkin Jumalan palvelusta. Sinun nimessäsi. Aamen. Kuinka suurta onkaan Jeesus ystävänä omistaa. Aukaise hän synnin paulun, vihollisen kukistaa. Tunnon rauhan meille antaa, väistyvä lumous. Kaikki takamme hän kantaa.
luoksensa vie rukous. Milloin kiusaukset saarta, valta mielen masennus, rohkeutta uutta voimaa, antaa uskon rukous. Jeesus paras ystäväsi, elämäsi rikkaus, salli hänen johtatiesi, luoksensa vie rukous. Onko murhe murtamassa, uhkaamassa uppomus? Löydät avun Jeesuksessa, voimasi on rukous. Hylkävätkö ystäväsi, muista silloin lupaus. Jeesus seisoo vierelläsi, luoksensa vie rukous. Lähellä on hän niitä, joilla on murtunut mieli. Lähellä on hän niitä, joilla on murtunut mieli. Hän uudistaa, hän parantaa, hän hoitaa murtuneita. Hän uudistaa, hän parantaa, hän hoitaa murtuneita. Lähellä on niitä, joilla on särkynyt sydän. Lähellä on hän niitä, joilla on särkynyt sydän. Hän uudistaa, hän parantaa, hän hoivaa särkyneitä. Hän uudistaa, hän parantaa, hän hoivaa särkyneitä. Lähellä on hän niitä, jotka eivät enää jaksa. Lähellä on hän niitä, jotka eivät enää jaksa. Hän uudistaa, hän parantaa, hän kantaa väsyneitä. Hän uudistaa, hän parantaa, hän kantaa väsyneitä. Не грусти, не рыдай и не плачь о том, что невзгоды постигли тебя, что весну долго ждать, но придет она. Будь спокоен, взирай на Христа. А весна вновь прекрасная, с ароматом цветов к нам идет. И хотелось бы знать, какая она, та весна, что искупленный ждет. Тот, кто юные годы свои посвятил на служение Богу Творцу, тот и в старости будет помнить весну, когда искренне Богу служил. А весна вновь прекрасная, с ароматом цветов к нам идет.
И хотелось бы знать, какая она, та весна, что искупленный ждет. Помоги нам достойными, верными быть, свято жизнь проводить на земле, чтобы холод греха нас не смог победить. Мы стремимся к той вечной весне. А весна, вновь прекрасная, с ароматом цветов к нам идет. И хотелось бы знать, какая она, та весна, что искупленный ждет. А весна, вновь прекрасная, с ароматом цветов к нам идет. И хотелось бы знать, какая она, та весна, что искупленный ждет. Meitä rakastava taivaan isämme, hirveän paljon kiitoksia siitä, että sinä siunaat sinun työtäsi monella tavalla. Nämä pienet rahat, mitä me voimme tuoda sinun eteesi, niin Herra, sinä voit siunata ne moninkertaisesti. Auta, että niillä voitaisiin viedä sinun sanomasi joka kolkkoon maailmassa. Siunaa antajaa ja siunaa niitäkin, jotka eivät tällä kertaa voinut antaa. Ole kanssamme sinun nimessäsi. Aamen. Meidän seurakunnassa on paljon lahjakkaita nuoria. Yksi on Jasmin. Hän teki seurakunnalle nyt jouluksi oman runon ja myös siihen videon. Ja nyt keväällä teki myös samalla tavalla. Pitkän ja ehkä synkän talven jälkeen on aika iloita keväästä. Murheet saavat haihtua kuin tuhka tuuleen ja voi nauttia täysillä tästä elämästä. Jumalan luomat kaikenkarvaiset eläimet ja värikkäät kasvit pääsevät jälleen valoisaan ja ravinteikkaaseen elämään. Miten ihmeellinen ja vaihteleva luonto onkaan. Kyllähän pilvetön ja aurinkoinen sää houkuttelee esiin hymyileviä ja onnellisia kasvoja valosta nauttimaan. Raikas keväinen tuuli pyytää Jumalan kanssa seikkailemaan. Hänen kanssaan selviää vaikeista ajoista, sillä hän tuo toivoa. Kuten kevään ensimmäiset kukat kasvavat jään ja lumen alta kohti taivasta, Jumala antaa seuraajiensa elämään valoa ja uskoa. Joskus voi tuntua, että olet yksin. Kukaan ei kuule tai ymmärrä kipuasi. Joksikin ajaksi haluaisit vain luovuttaa, antaa elämälle rukkaset. Joku raastaa sydäntäsi riekaleiksi. Ainoa helpotus ovat päivittäiset lääkkeesi. Paholainen syöttää näitä ajatuksia. Kiusaa. Jumalan rakkaus on sitä vahvempi. Hän pyyhkii surun kyyneleet ja ikävät ajatukset. Älä siis enää katso sillalta alas, vaan nosta pääsi ylös kohti Jeesuksen veristä ristiä, sillä olet yksi hänen pelastetuista ja rakastetuista ihmisistä. Millaista on taivaan Isän ystävyys? Mitä mielestäsi kuuluu parhaaseen ystävyyteen? Mitä on täydellinen rakkaus? Miten voi päästä sen yhteyteen? Jumalan välittävään rakkauteen. Taivaan Isän kanssa saa olla oma itsensä. Ei tarvitse esittää mitään. Mennessä on voinut olla pahantekijä, syntinen. Hän ottaa kaikki väärintekijät ja etsijät huomaansa. Jeesus kutsuu jokaista luoksensa.
parantaa rikkoutuneen sydämen ja antaa uuden mahdollisuuden. Uskomalla Raamatun sanaan, luvattuun iankaikkiseen elämään, Jeesuksen sovitustyöhön ja tulemalla nöyrin mielin ristin juureen, kaikkine synteineen ja epäilyksineen, saat toivon ja rauhan elämään sekä isällisen rakkauden ja ehjän sydämen. Mistä muustakaan iloitsisin ja riemuitsisin kuin siitä, että Jeesuksen parhaana ystävänä omistaisin. Hänelle elämäni antaisin ja ohjeita kuuntelisin, sillä hän on tämän kauniin luomakunnan luonut, elämän hengen meihin puhaltanut, ikuisen elämän meille antanut, minkä takia kaikkien ihmisten puolesta kuollut. Elämässä on välillä leppoisia mäenlaskuja ja onnellisia hetkiä. Joskus kohdataan jyrkkiä nousuja ja kiukkukuuskia. Kuitenkin Jumala lupaa sanassaan olla aina vieressä, iloitsemassa ja tukemassa. Kukapa ei haluaisi vastaanottaa sitä rakkautta tänä keväänä ja siitä eteenpäin. Kukapa ei haluaisi levittää ympärilleen sellaista ystävyyttä, jossa jokaisesta välitetään rakkaudesta käsin. Tässä epävarmassa ajassa tarvitaan jokaista levittämään tätä hyvää sanomaa maailmalle. Tässä Luojan luomassa maailmassa kaikki ovat arvokkaita. Pienikin rakkauden teko voi olla pelastus jollekin ihmiselle. Annetaan kaikille käden ojennus kohti täydellistä taivasten valtakuntaa, johon saa tehdä ystävien kanssa yhteistä matkaa ja jossa koetaan pelkästään iloa ja Jumalan mielenmukaista hyvää elämää. Pidetään täällä maan päällä kiinni Raamatun toivon sanoista, kehoituksista ja Jeesuksen lupauksista. Tiukasti rakastaa lähimmäistä, jotta voi yhdessä muiden Jeesuksen uskovien kanssa astella kohti taivasta. Kuinka suurta onkaan Jeesus? Tänään meillä ei ole saarnaa, mutta meillä on todistus. Eva Kotiniitty Rajamäeltä kertoo meille hienon todistuksen. Vihollisen kukistaa, tunnon rauhan meille antaa, väistyvä hellumaus, kaikki taakamme hän kantaa, luoksensa vie rukous. Milloin kiusaukset saartaa, valtaa mielen masennus, rohkeutta uutta voimaa, antaa uskon rukous. Jeesus paras ystäväsi, elämäsi rikkaus, salli hänen johtatiesi, luoksensa vie rukous. Onko murhe murtamassa, uhkaamassa uppomus? Löydät avun Jeesuksessa, voimaisi on rukous. Hylkävätkö ystäväsi, muista silloin lupaus.
Ihanaa saada olla täällä Märkiöjärven rannalla, Eeva, sinun kanssasi. Ja ihanasti vielä tässä nämä suklaamunat ja pajunkissat muistuttavat, että ollaan pääsiäisviikolla meidän suurimman juhlan äärellä, Jeesuksen ristin kuoleman ja ylösnousemuksen juhlan äärellä. Ihanaa saada sinut mukaan tähän hetkeen ja haluaisinkin ihan kysyä, että voisitko kertoa itsestäsi ja elämän taipaleestasi tähän asti, miten taivaan Isän johdatus on näkynyt sun elämässä? Joo, kiitos Sakari. Huomaatko, kun aurinko alkaa just ihanasti paistamaan meille tässä tilanteessa. Joo, mä seuraavaksi täytän 68 vuotta ja olen asunut tässä alueella Nurmijärvellä, Rajamäen kylässä niin kuin ikäni. Ja opiskeluvuodet lukuun ottamatta, että opiskelin Jyväskylässä aikoinaan Jyväskylän yliopistossa ja sairaanhoito-oppilaitoksissa. Ja sitten elämä niin sitten sen jälkeen taas sitten toin takaisin tänne kotialueelle ja kotipaikalle. Ja miten Jumala on sitten mun elämäni varrella tässä kulkenut, niin se näkee näin niin kuin jälkikäteen. Et silloin kun me eletään sitä lapsuutta ja nuoruutta ja tämmöistä aikaa, niin sitä ei niin kuin tule ajatelleeksi. Mutta sitten tulee semmoisia asioita, että tulee pysähdystä joku, että hyvänen aika, tässä on ollut taivaanissa mukana. Ja mulla on semmoinen tavallinen tarina, että mä oon luterilaisesta kodista ja oli semmoinen normaali tavallinen koti, että ei mitenkään hirveän uskonnollinen. Nämä vuotuisat juhlat, kirkkojuhlat pidettiin. Mutta sitten mulla oli semmoinen mummo äidin puolelta, että hän oli semmoinen uskovainen ja varmasti mä tiesin, että se mummo kantoi niin kuin meitä lapsia sitten varmaan taivaan Isän eteen ja mielessä se, että varmaan näitä siunauksia sitä hänelle sinne vei. Tai rukouksessa vei. No sitten miten on kulkenut? Mä kävin pyhäkoulua, meitä oli pyhäkoululaisia tässä Rajamäen kirkossa, käytiin pyhäkoulua ja sitten rippikoulu suoritettiin ja vähän seurakunnan nuorissakin taisin olla mukana ja sitten sielläkin niin kuin Herra oli mukana kaikessa ja sitten tuli aikuistuminen ja sitten siihen liittyi ne opiskeluajat, mutta opiskeluaikanakin huomasin, että se Jyväskylässäkin niin kuin, mä tapasin semmoisia uskovia nuoria myöskin ja että Herra on niin kuin silläkin tavalla ollut mun kanssa ja sitten jälkeenkin päin, kun mä jatkoinkin vielä lukuja, niin sitten myöskin samoin sitten Helsingissä, niin saman jutun huomasin, että siellä aina löytyi ne uskovat ystävät. Ja sitten semmoinen yksi ratkaiseva asia, mikä varmasti mulla elämässä tapahtui, oli sitten 74 ja 75. Mä olin noin 20-vuotias tyttö. Olin jo silloin siellä Jyväskylässä lukemassa ja äiti sairastui syöpään ja hänen se taistelu kesti 4 vuotta. Ja tavallaan se äidin kuolemaan me ehdittiin niin kuin tottua ja mä uskon, että äiti kun kuoli, niin hän on itsensä antanut Jumalan käsiin. Mutta sitten meni vuosi ja sitten mun isä kuoli yllättäen. Ja hän ei sairastanut oikeastaan mitään tai ei puhunut sen kummemmin meille, mutta sitten mä olin 2 viikkoa opinnut kesken Jyväskylässä ja tuli soitto, että nyt on käynyt näin, että isä on menehtynyt. Ja silloin mä ajattelin, että mun elämästä niin kuin menee pohja pois. Mutta sitten ei käynytkään näin. Mä sanoin taivaan isälle, että nyt on näin, että mun maallinen isä on edes mennyt, että mun ei ole ketään muuta enää kuin sinä. Ja sitten sitä matkaa on sitten kulkenut siitä eteenpäin. Ja sitten mä olin varmaan sellainen etsijä monta vuotta, että tuli työelämä ja sitten tämä perheen perustaminen ja kaikki muut. Ja sitten mä kävin kirkoissa ja sitten näissä Jalovaara-illoissa ja Seppo Juntusen jutussa Tuomas-messuissa. Ja mä etsin niin kuin paikkaa ja Jumalaa. Ja mä rukoilin mielessäni, että Jumala anna mulle joku
ryhmä, joku pieni ryhmä tai semmoinen, että mikä mä voisin niin kuin mennä. Ja mä sitä pyysin ja sitten ihmeellisellä tavalla niin näin kävi. Että Jumala vastasi tähän rukoukseen. Ja se oli varmaankin 2017 tai jotain semmoista. Niin mä en tiedä, se voi tulla liian pitkä tarina kertoa siitä, niin mä tapasin sitten semmoisen Jyrki Karikoskisen ja hän liittyy vähän semmoiseen niin nämä on tehnyt tämmöistä humanitaarista työtä, me tullaan kohta siihen, varmaan voisin sitten kertoa siitä lisää. Niin Jyrki sitten sanoi, että Tuusulassa on tämmöinen Naila Forsteenin kotikirkko, vedepä sinne. Että hän oli itse käynyt siellä Ailan kotikirkossa ja sanoin, no se on, mä menen sinne ja mä vaan sitten yksi kerta mä vaan menin sinne. En muista soitinko, että voiko mä tulla, mutta mä sinne menin ja sinne mä sitten jäin. Ja sitten mä siellä varmaan vuoden verran kävin ja mä ajattelin, että tämä on liian harvoin, kun aina piti vain niin kerran kuukaudessa niitä kotikirkkoja. Mä ajattelin, että tämä ei oikein nyt riitä, että tämä pitäisi olla viikoittaista tämä toiminta. Ja no, sitten sieltä sai hyvän evään sen sanomisen kirjan, mikä päivittäin läksystä luetaan. Raamatun sanasta, joo. Niin se oli ihana se kirja, kun se löytyi ja sitten sieltä pystyi joka päivä niin kuin tavallaan sitä elämänleipää niin kuin sitten syömään ja ravitsemaan itseään. Ja sitten Aila soitti mulle 2019 keväällä, että sopisiko, että mikä on aikataulu mulla on tuossa heinäkuussa, että Kallioniemessä olisi semmoinen raamattuleiri. Että voisinko mä lähteä sinne. Mä sanoin, voi kun tämä olisi oltu just ihanaan aikaan, että mun poika rakensi siihen viereiselle tontille, mutta mä tarvitsin oikeastaan lomaakin ja minähän sitten menin sinne. Tai pääsin sinne, sanotaanko näin. Ja en mä oikein tiennyt, mitä siellä sitten on ja tulee tapahtumaan. No, mutta se oli aivan ihana viikko siellä sitten ja sanaa tutkittiin joka päivä ja muuta. Ja sitten tuli selville se, että täällä on mahdollisuus mennä kasteelle. Mä sitten jäin miettimään, että minulla on lapsikaste tässä, mä olen lapsena kastettu kerran, että voiko mennä toisen kerran. Sitten selvitettiin siellä oli hyvät vetäjät ja Aimo Helminen ja monta muuta hyvää puhujaa ja kaikki. Ja ei siinä ole mitään estettä, että turhaa pitkitä, että jos sä olet sitä miettinyt, niin tee ratkaisu vaan. Ja hyvä on, että mä menen sitten kasteliin. Näin, mut kastettiin sitten 13.7.2019. Sieltä sai hyviä ystäviä, yhden Riita muun muassa. Ja sitten kun tuli se kastetodistuksia ja muuta, niin kysyttiin, että mikä seurakuntaan mä haluaisin liittyä. No, mä en oikein sitä tiennyt, että mihinkä mä tein, onko se Ailan seurakunta, mikä hän kuuluu, kun mä en sitäkään tiennyt. Mutta sitten mun huonetoverina oli Annankadun seurakunnasta justiin Riitta ja mutta huonetovereita siellä leirikeskuksessa. Niin mä minä liityn Annankadun seurakuntaan ja mä oon sitten kuulunut siihen. Mutta sitten kun on toi välimatka Helsinkiin vähän kanssa pitkä, ja sunnuntai tai lauantaisin on vähän bussivuorotkin huonot Rajamäeltä, niin sitten mä oon käynyt myöskin tuossa Hyvinkään adventtikirkon. Hyvinkään on vähän lähempänä ja sitten siellä Ailan kotikirkossa ja sitten Annankadun. Mä oon nyt käynyt vähän 3 paikassa. Nyt kun tuli koronat sitten, niin sitten onneksi on tullut näitä Zoomit, niin nyt niiden kautta voidaan pitää yhteyttä. Että musta se oli niinku ehkä elämäni paras ratkaisu, että tämmöinen askel tuli otettua ja tehtyä. Olisi pitänyt aikaisemmin tehdä, mutta kun tavallaan mä en tiennyt näistä asioista eikä muuta, mutta olen huomannut, että se Jumala on mua niinku kuljettanut ja vienyt ja vie tästä eteenkin päin varmasti. Ihana kuulla. Ihana kuulla sun elämän vaiheista ja siitä janosta ja kaipauksesta ja kuinka Herra on sit johtanut ja vastannut niihin. Tuossa vähän niin kuin sivuutit sun työelämän. Minkä tyyppisessä työmaailmassa sinä olet toiminut muuten? No mä olen toiminut niin kuin terveydenhuollon alalla. Et mun
tutkinto oli, nuoren lapsena oli tavoite, että mä haluan voimistelun opettajaksi kasvatan nutturan. Oliko se käsityön opettaja, mä kasvatan nutturan. Kumpikaan minusta ei tullut. Mutta sitten sitä aika lähelle sit liittyi tämmöinen kuin lääkintävoimistelijan ammatti ja nykyinen fysioterapeutti. Niin sen tutkinnon tein sitten Jyväskylän sairaanhoito-oppilaitokseen. Ja sitten sen jälkeen mä olin Hyvinkään sairaalassa vähän aikaa töissä, tein sitä perus fysioterapiatyötä ja sitten mulla oli vähän aikaa niin omakin vastaanottama. Tämä ei oikein mulle riitä nyt tämä juttu, että mä tarvitsen vielä jotain. Ja sitten mä pääsin opettajakoulutukselle, eli silloin alkoi tämä kandikoulutus Suomessa ja mä menin takaisin Jyväskylään. Ja sitten siellä on saanut terveydenhuollon kandiksi sitten, tai maisteriksi valmistuu sitten 1991. Ja sitten sen jälkeen niin siirryin sitten niin koulupuolelle, että mä oon ollut opettajana jonkun verran kuntohoitajia opettanut, mutta sitten niin sairaanhoitajilla ja perushoitajillahan on sitä kuntoutusta, niin niitä vienyt ja sitten maahanmuuttajaryhmiä myöskin ja kaikenlaista, että sitten jäin eläkkeelle sitten 3 vuotta sitten Amienusta Helsingistä. Olin tuntiopettajana siellä sitten. Tein niin keikkaa, että en ollut virassa varsinaisesti. Mutta sillai sitten sinun se lapsuuden haave opettajan työstä niin kuitenkin toteutui. Joo, se toteutui niin, aivan joo. Ei ollut voimistelun opettaja. Onneksi ei ollut voimistelun opettaja. Tänä päivänä, niin, mitä on kouluelämä, niin se on niin helppoa. Joo. Niin mehän ollaan tässä Märkiönjärven rannalla. Miksi Eeva valitsit tämän paikan tämän aamuselle keskusteluhetkellemme? Mikä merkitys tällä järvellä ja vedellä on sinulle? Järvi ja vesi on tärkeä asia ja ihmisen elämässähän on vesi eli nehto. Ja Raamatussahan on monta viittausta veteen. Ollaan siellä kaivolla, jossa Jeesus pyytää vettä juodakseen ja hän saa sitä. Ja se nainen vastasi hänelle, että kun tätä vettä juot, niin sinulle ei tule ikinä janoja. Ja nainen sanoi, että anna minulle juoda sitä vettä. Ja toinen, mitä mennään Raamattuun ja näihin, niin vesi on monessa asiassa mukana. Ja ollut vähän minun työssäkin. Tämän rannalla en ole ollut, mutta tässä on lähellä semmoinen kuin Sääksjärvi. Mä oon ollut siellä joskus uimakoulun opettajana pienenä nuorena tyttönä, kouluikäisenä kesätöissä. Ja uinti ja järvi ja vesi oli tärkeää. Ja sitten nyt viime kesänä, tässä vaiheessa kun puhuttiinkin siitä kasteesta, niin me kastettiin siellä Kallioniemessä Peurungassa. Ja oli kylmä, sattui olemaan erittäin kylmä se viikko ja hyinen vesi ja muuta. Ja, no ei se haitannut mitään, mutta tuossa on toi laituri, niin tulee mieleen juuri, että sinne kastehetkellä kun me mennään sinne veteen ja saadaan se kaste, niin tavallaan siitä alkaa jotakin uutta meidän elämässä, uusi vaihe. Ja siksi me tultiin tähän järven rantaan, koska se muistuttaa tästä kasteesta, mitä on tapahtunut. Ja sitten Peurungasta on vielä, voisin sanoa sillä tavalla, että se järvi liittyy sillä tavalla, se Peurungajärvi vähän mun opiskeluaikoini. Kun mä olin siellä Jyväskylässä opiskelemassa, niin me oltiin työssä oppimassa siellä kuntoutuslaitoksella. Se oli Peurungajärven rannalla. Sen aika lähellä Kallioniemeä. Ja se oli ihan kiva sattuma, että nyt sitten oli se Peurungajärvi ja Kallioniemi ja kaste ja vesi ja muuta, niin ne jotenkin yhdisti. Ja nyt kun me tultiin tänne, niin tulee niin kuin nämä muistot tässä mieleen siitä vedestä. Ja monesti kun hiekkarantaa kävelee ja astelee, niin kaikille on varmaan tuttu se laulu niistä askeleista, missä laulaja kertoo, että kävelen hiekkarantaa ja tässä näkyy 2 jäljet, 2 askeleet. Vierelläni kulkee Herra Jeesus ja hänen askeleensa ja minun askeleeni.
Ja yhtäkkiä sitten tämä laulaja ihmettelenkin, että hyvänen aika, että nyt kun hän katsookin tätä asiaa, että tässä näkyykin vain yhdet askeleet. Niin silloin hän sai sen vastauksen, että niin on, koska Jeesus kantaa sinua. Tässä näkyy vain hänen askelensa. Eli niin tämä jotenkin symbolisoi sitä, että vaikeinakin aikoina niin Herra nostaa meidät sylinsä ja silloin näkyy vain yhdet askeleet. Näyttää, että sinulla on elämässä ollut semmoinen aktiivinen asenne ja ote ja myöskin tällä seurakunta puolella ja maailmassa, niin että sinä olet ollut valmis ottaa vastuuta ja oleen aktiivinen ja ollut nyt kiva, kun me ollaan saatu yhdessä miettiä, että miten voitaisiin tämän korona-ajan keskellä aloitella. Meillä on aikaisemmin Annankadulla ollut senioritoimintaa, mutta se vähän niin kuin hyytyi tämän koronan kouriin ja nyt ollaan sitten oltu aloittelemassa. Voisitko vähän kertoa, mitä ollaan jo tähän mennessä koettu ja mitä on mielessä? Joo, nyt on ollut 2 tapaamista oikeastaan. Se suunnittelutapaaminen silloin ensimmäisen kerran noin 3 viikkoa sitten varmaankin ja sitten yksi Zoom-kokous. Ja se Zoom-kokous sitten sillä tavalla saatiin hyvin niin kuin liikkeelle, että siellä oli jo sitten 27 ihmistä, oliko vähän enemmänkin jo paikalla Zoomin kautta. Ja sä heitit vähän mulle sen pallon, että ota sinä nyt tästä vähän näin vastuulle. Mä oon yrittänyt parhaani tässä nyt ja koen, että se on tärkeää, että sitä tehdään ja jatketaan. Ja niin kuin nyt siinä viime kerrallakin, niin kaikki ihmiset sanovat, että tämmöistä niin kuin tarvitaan. Vaikka siellä on nyt paljon Zoomissa on kaikkea muutakin, on näitä navetta-tapaamista ja monta muuta, mutta se on taas niin kuin vähän erilainen juttu. Että se on niin kuin heille räätälöity. Ja mä jotakin laitoin vähän tuohon, että niin kuin, mitä se voisi niin kuin olla. Että mä tavallaan itse koen, että itsehän mä oon jo seniori-ikäinen. Että mä niin kuin, että nyt mulla on niin kuin enemmän aikaa, niin nyt mulla olisi voisi olla mun tehtävä tässä seurakunnassa niin olla tällä tavalla mukana. Niin kuin jotenkin mukana ja järjestellä näitä asioita ja niin kuin olla samanikäisten niin kuin uskovien ystävien ja ihmisten kanssa niin kuin tekemisissä. Että mä seurakunnan koen, että se on yleensä niin kuin tämä hengellinen koti täällä maailmassa ja sitten me mennään sinne taivaan kotiin sitten matkamme lopuksi, mutta me voidaan iloita ja Herrassa tässä ennen sitäkin niin yhdessä ja musta niin kuin nyt, kun me ollaan semmoisia yli 60-vuotiaita kaikki, niin meillä on tavallaan nyt ehkä se isovanhemmuuden tai semmoinenkin meillä on joka vaiheessa on joku tehtävä annettu elämään. Niin me voitaisiin sitä vähän niin kuin yhdessäkin miettiä, että mitä me voitaisiin jättää esimerkiksi lapsenlapsille. Tai tämmöistä, niin kuin, että jotakin konkreettiakin. Ja varmasti kaikilla on sitä luovuutta paljon siellä, että kun ne osaisi niin kuin löytää ne omat ideat ja semmoiset niin kuin ihmisiltä ja sitten käyttää niin kuin niitä sitten hyväksi. Että tällä tavalla voisi kehittää sitä juttua. Ja mä tässä laitoin vähän tämmöisen, niin kuin, mä muuten tällä viikolla yksi ihminen soitti mulle, kiitti siitä, oli saanut sen tervehdyksen, mitä toi Terhi laittoi varmaankin kaikille ja oli kovasti kiitollinen siitä ja valittiin, kun hän ei itse pääse paikan päälle, mutta sitten juteltiin, että voi soittaa ja muutenkin olla sillä lailla mukana. Mutta tuli tämmöinenkin mieleen konkreettinen, että mä en tiedä, onko joku jäsenlehti tai kirje tämmöinen hyvä voisi lähettää kuukausittain. Postittaa vaan ihan seniorille jotain tapaamisjuttua tai joku terveydestä joku semmoinen ihan kirjallisesti niille, ketä ei pääse mukaan. Se voisi olla yksi. No, retket alkaa sitten, kun ne pystyy alkamaan, se on ihan hyvä. Ja sitten mulle tuli tämmöisiä ihan mieleen, että kun siellä on varmaan monenlaista taitoa ihmisissä, niin me voitaisiin vaikka, sieltä tuli yksi hyvä idea jo viime kerralla siinä yhteisessä, että koota tämmöistä vaikka niin kuin ohjeistusta terveelliseen elämään tai tämmöiseen, mutta niin on tämmöinen niin tuli, että tehtäisiin semmoinen, että niin jokainen voisi tervehtiä
omia lapsenlapsiaan jollakin lauseella tai runolla tai mietelmällä tai jollakin tämmöisellä ja koottaisi ne paperille ja sitten voisi tehdä vaikka joku pienen julkaisun. Ja jotain kuvia, valokuvata, vaikka luonnostottaisiin jotenkin siihen aiheeseen liittyvänä kuvia tai tämmöisiä, niin voisi tehdä. Että niin kuin seniori, joku tervehdys lapsenlapsi. Kaikille ei ehkä osta lastenlasta, mutta se voi olla joku sukulaisen lapsi tai joku muu. Että niin jotain konkretiakin voisi tehdä, niin tulisi sitten ihan semmoinen. Ja se onkin yksi kaikkein arvokkaimpia tehtäviä meidän niin kuin kutsumus olla myötävaikuttamassa lastenlasten ja seuraavien polvien elämään. Että musta tosi tärkeä ja upea niin kuin, tavoite meillä saavuttaa heitä. Niin. Jotakin tämmöistä voisi konkretiaa niin kuin kehitellä, että tehtäisiin jotain niin kuin semmoista niin kuin näkyvää tai semmoista. Joo. Ja meillähän on muuten yli 60 ja yli täyttäneitä. Meillä on Annankadun seurakunnassa muistaakseni vähän päälle 120. Joo, että sieltä varmasti löytyy niin kuin, joku kirjoittaa jonkun sananparren tai jonkun tämmöisen, että olisi ihan hyvä. Joo, hyvä. No tämä nyt tuli, mutta tämä on nyt niin alussa vielä, että se varmaan kypsyy tässä sitä ajan mittaan tämä toiminta, kun lähtee liikkeelle, niin oikein hyvin. Niin pyydetäänkö Herran johdatusta ja siunausta tälle sun elämälle edelleen ja tälle toiminnalle? Voitaisiin yhdessä tässä, jos vaikka sinä voit aloittaa. Joo. Rakas taivaan Isä, sinä tiedät meidän kulkumme ja jos me puhutaan ihan nyt senioreista tässä, niin tiedät kaikki ne, ketä niissä siellä kodeissa on, ketkä ei pääse mukaan. Herra, ota sinä heidät sinun rakkaaseen hyllisiä hoitoosi. Ja Herra, anna rohkaisua ja semmoista iloa sinussa ja semmoista, että he kokisivat, että he on tärkeitä ihmisiä. Että kaikki me ollaan tärkeitä ja meillä on se oma tehtävämme. Se ei tarvitse olla iso, se ei tarvitse olla hirveän suuri. Minua on tehty uramme jo työelämässä varmaan kaikki, että se on jo suuri ponnistus, mutta nyt meillä on uudet tehtävät tässä vaiheessa elämää. Ja että me voitaisiin olla sillä tavalla niille nuorille ja niille lapsille ja meidän omillekin lapsillemme semmoinen niin kuin viesti sinusta, Herra, että sä oot johtanut meidän kaikkien elämää, ollut mukana monenlaisissa elämänvaiheissa. Ja olet nostanut ja olet kantanut ja kulkenut meidän vierellämme. Ja jää siunaamaan tämä meidän toiminta ja anna meille hyviä ideoita siihen ja semmoista iloista, hyvää yhdessäoloa sinun nimessäsi, Herra. Sitä me jään pyytämään. Amen. Herra, kiitos Eevasta, jonka olet johtanut meidän seurakuntamme yhteyteen, tämän seurakuntaperheen pariin. Kiitos, että sinä selkeästi vastasit hänen sydämensä kaipaukseen ja olet täyttänyt armollasi ja läsnäolollasi häntä. Kiitos myöskin hänen aktiivisesta otteesta ja asenteesta ja alttiudesta palvella, Herra, sinua ja tätä seurakuntaperhettä. Ja Herra, siunaa nämä meidän tavoitteemme ja ajatuksemme konkreettisesta toiminnasta seniorien kesken. Vielä tämän pandemian keskellä Zoomin kautta ja sitten kun Herra varmaan suot, että pääsemme myöskin kohtaamaan toisiamme niin, että voisimme olla rohkaisuksi. Ja kiitos tästä näystä saavuttaa lapsenlapsia ja välittää sitä, Herra, sinun tuntemustasi ja heidän rakastamista ja heistä huolehtimista eteenpäin käytännön tasolla. Kiitos, että Herra siunaat nämä
tarkoituksemme ja suunnitelmamme. Ja Herra, siunaa edelleen Eevan elämää ja hänen koko perhekuntaansa. Jeesuksen nimessä. Aamen. Naudi naututasi. Jeesus ristin juurella, suomun pysytellä, terveys virran äärellä, elon lähteellä. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla nautitasi. Ihme ristin juurella, armon synnin voitti, sieluhoni ristiltä, aamutähti koitti. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. Risti hiinoi karitsa, kiinna katseeni. Jeesus ristis varjossa, johda askeleeni. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. Valvon ristin juurella, otan Jeesustani, kunnes näen kotona kasvot Jumalani. Risti vain, olkoon kunniani, kunnes taivaan rannalla naututasi. On loppurukouksen aika. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon sinulle kasvonsa ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.